Anneli. Huomenta. Mitäs haluatko nyt nousta ylös vai haluatko vielä jatkaa unia? Kyllä mä taidan nousta jo ylös. Kyllä tätä jo riittää. No niin. Tässä onko sulla mitään kipuja nyt, kun yöhoitaja sanoi, että oli vähän sitä huimausta ollut? No ei nyt tunnu, mutta kyllä se sitten kohta näkee, kun tästä nousee. Mutta nouset mä oon tässä nyt vähän niin kuin apuna sulle. Joo, että... niin. Mikä nyt? Kukas? Sähän olet oma hoitaja. Oi, kyllä se on niin turvallista herätä täällä. Ei ollut kotona enää. Täällä on turvallista. No niin, katos. Heti alkaa huippaa. Joo. Siirrät silmät auki ja siinä kun hengittelet, avataan ne jarrut ja sitten lähdetään sinne vessaa kohti. Ihan hissukseen. Mites se on, että pärjäätkö vessassa yksin vai? Totta. Apua saa kyllä, että mä oon tässä ihan ulkopuolella. Joo. Odottelen, mutta otatko kuule sitten noista tukikahvoista, kun jätät tänne? Joo. Ei tule kaatumisia. Niin... Joo. Kyllä sä oot herrasmies. No voi kiitos. Mä pistän ton nyt tuohon. No niin. Hei sitten kun tuun, niin katsotaan mitä laitat päälle tänään. Asia siellä. Kiva, kiitos. No niin. Ja sitten aamupalaa. Joo. Puurosta, niin kuin tiedät, niin en tykkää yhtään. Niin kyllä joku tee olisi ihan... Teetä ja leipää. Joo. Hyvä. Joo. Tuossa hei aamulehti, jos haluat katsoa vähän, niin mä tuon sulle ihan justaan. No niin. Mä otin vähän mehua tuohon kylkeen. Siinä on tummaa ja vaaleita leipää. Ja sitten vähän vihanneksia ja hedelmiä. Niin... Jaksanko mä syödäkään ollenkaan tätä kaikkea, kun tässä on niin paljon? Ei sun tarvitse kaikkea mitä jaksat ja sitten jää mitä jää. Mä jään tähän sun kanssa vähäksi aikaa höpöttelen, kun sä nukut. Mutta tänään on aika pitkää. Muutoin syönyt jo aamupala. Jaa. Mutta ei se mitään. Niin. No hyvä. Mä taidan nyt ottaa tästä tämmöisen. Mikäs tää taas olikaan? Se on rypälä. Viinirypälä. Niin tietysti viinirypälä. Ja heille meni. Sinne meni. Hyvä juttu. Otat vielä kuule toisenkin. Tuolta vielä. Viinirypäle. Muistin. Hyvä. Yökö oma hoitaja sanoi, että sulla on huimaus. Eiks niin? Oli. Yöllä oli oikein paha. Voi että. Mutta onneksi, että tänään meillä on lääkäripäivä. Sä voit jutella hänen kanssa enemmän, jos on jotain. Joo. Joo, lääkäri. Joo. Onko se ihan elävä? On. Kyllä, mä oon ihan elävä. Anneli, morjesta. Aika nyt mä vähän munasin itteni. No päivää. Kun me vaihdettiin sitä lääkitystä tuossa pari kuukautta sitten, niin mitä susta tuntuu? Onko se mennyt parempaan vai huonompaan suuntaan? No esimerkiksi niin viime yönä huimas kyllä aika pahasti. Niin kyllä musta tuntuu, että ei se nyt ehkä kauheasti auta kuitenkaan. Mulla olisi yksi ajatus yhdestä toista lääkkeestä, mikä ehkä soveltuisi siihen sun muuhun lääkitykseen paremmin ja se voisi ehkä helpottaa noita oireita. Kyllä, mulle sopii oikein hyvin. Kokeillaan jotain muuta. Ja seuraava mun käynti onkin sitten, mä tuun käymään siellä teillä livenä oikein, ettei tarvitse tällainen keskustella. No se on ihan hauskaa. Joo. No niin, kiva. Kiitoksia, oli kiva nähdä. Kiitos paljon. Olis tää nyt tässä sitten? Joo, sitten asiakunnossa sun oma hoitaja ja sun tytär pitää tehdä arviointi loppuun. Tuleeko mun tytär? Sun tytär tulee. Oi kun ihanaa. Joo. No hirveä ikävä. Oi sitten me juodaan oikein hyvät kahvit ja pollaa.
Päivää, rouvat. Päivää. Saisiko se olla kahve? No ilman muuta. Jälkkärikahveet, olkaas hyvä. Anneli, sulle oli toi Musta. Onko edelleen? On. Helmi, mä huomaan, että sä oot käynyt jo saunassa. Sulla on papsu päässä, mutta Anneli, mitäs sulle? Lääkärin kanssa oltiin puheissa. Hyvä. Joo. Ja puhuttiin siitä huimauksesta ja sitten lääkettä vaihdetaan. Joo, mä kuulinkin omahoitajan kanssa. Vaihdettiin vähän ajatuksia ennen kuin mä tulin. Joo. Mitä sä haluaisit tehdä tänään? Kun tuolla on niin ihana ilma, niin mä kyllä haluaisin mennä ulos. Tänään meillä on se runopiiri. Ei kauheasti kiinnosta. Jos mä saisin päättää tämän päivän puolesta, mä lähtisin ulos. Siellä on niin ihana ilma ja varmaan lämmintä. Sä saa päättää. Lähetään. Eikö sen jälkeen sopisi sitten hyvin se sauna? No se olisi aivan loistavaa. Joo, ensiksi ulos, lenkille ja sitten saunaan. Täällä on niin ihania isoja puita, ne on kasvanut kauan. No niin, kato, kyllä täällä ihania asuntoja tuolla, siis isot parvekkeet. Ja... On. Jo kukkinut niille. Niin on. Vasemmalle kun katsoo, niin on ruoka leikattu ja oikealla. Juu. No näin. Mihin mä olen nyt sitten menossa? Mennään nyt sinne saunaan. Ai, ja tai kato nyt se lenkkisauna. No niin, kun oltiin just ulkona, niin nyt mennään sitten saunaan. Nyt mennään saunaan ja huomenna kato, sulla on sitten se fysioterapeutti. Oi, niin. Kyllä mä niitä aina joskus yritän itsekin tehdä Ja niitä voidaan tehdä kyllä yhdessä. Joo, eikö voidakin, joo, kun ne reisit. Tekee hyvää itse kulle. Joo, kun on niin sököt. Muuten hei, nyt saunan kokeillaan, joo, vai jo tilaa. No niin. Saako Anneli tulla jo? Tervetuloa! No niin, se on hyvä, että siellä on joku. Katoin, että miten mä putoon kiukkaalle. Se vasta kauheita. Takapuolen palai. Tämä juu. No, hyvä. Juustokakkoja taivaallisen hyvää. Aina ollut. Kyllä on kauhean onnellista se, että jos ihminen ei kerta pärjää enää kotona. Fysiikka ei kestä enää tiettyjä asioita. On pakko turvautua, niin sitten löytyy tämmöinen paikka, jossa sitten avustettuna. Voi elää sitä Niin, voi oman elää näköistä ihan elämää. sitä samantyyppistä elämää. Ja on ihanaa, että on semmoinen paikka, johon voi todellakin tulla ja olla ihan niin kuin kotonansa. Kyllä mä olen kauhean tyytyväinen ja nämä hetket on ne on elämää loppuun asti, niin kauan kuin sitä kestää. Se on ihanaa. Oman hoitajan kanssa.